Lemmikkihotelli Nella on uusi viihtyisä lomakoti lemmikeillesi. Olemme Perttelissä, puolessavälissä Saloa ja Someroa. Turkuun ja Helsinkiin on noin 100 kilometriä. Lemmikkihotellissamme on 15 yksiötä ja erillinen tila, johon kissat tai pienehköt häkkieläimet ovat tervetulleita. Meillä on ulkotarha, mahdollisuus metsälenkkeihin, pesu- ja kuljetuspalvelu. Lemmikkine saa yksilöllistä, tarpeidensa mukaista hoitoa ja huolenpitoa, siis tervetuloa!